Moni tietää, että lukiosta voi hakea vaihtoon ulkomaille, mutta tiesitkö, että se on Salpauksessakin mahdollista? Opintoihin kuuluu aina harjoittelujaksoja alan työpaikoilla ja yhden näistä voi tehdä ulkomailla. Tosi tärkeä tieto on se, että Salpauksesta voi saada apurahan tähän harjoitteluun ja silloin sillä apurahalla pystyy maksamaan ne majoitukset, matkat ja ruokailut sen vaihdon aikana. Mä halusin oppia uutta kieltä, nähdä sitä kulttuuria ja mun mielestä se oli hyvä tapa saada opintopisteitä ja nähdä uutta maata ja kulttuuria. Mä halusin lähteä haastaakseni itseäni kokeilemaan jotain uutta ja tekemään jotain, mitä normaalisti en tekisi. Sen lisäksi Espanja vaikutti vaan hyvin mielenkiintoiselta maalta. Mäkin halusin kanssa vähän haastaa itseäni ja ottaa hyödyn siitä, että pääsee työssä oppimaan sellaiseen paikkaan, mihin se ei ehkä normaalisti olisi niin mahdollista. Mä opiskelin sitä kohdemaata, tein siitä sellaisen esitelmän jo täällä Suomessa ja sitten olin yhteydessä sinne Kroatiaan sellaisen yhteyshenkilöön jo ennen lähtöä. No, meillä oli täällä koululla etukäteen muutama tämmöinen tiedotustilaisuus, jossa meille jaettiin tietoa, että mistä voisi olla hyötyä tällä matkalla. Sen lisäksi meillä oli tämän KVn järjestäjän kautta muutama lomake, joka meidän piti täyttää. Paljon kaikkea. Mä itsenäistyin todella paljon, rohkaistuin, opin kroatian kieltä, mutta opin tosi paljon myös englannin kieltä, tutustuin uusiin ihmisiin ja sain paljon kavereita ja ennen kaikkea näin ihanaa uutta maata ja kulttuuria. Ja mä opin tosi paljon itsestäni ja opin luottamaan itseeni ja sitten myös sen, että joskus on hyvä mennä sinne epämukavuusalueelle ja siitä voi saada tosi paljon irti. Suosittelisin vaihtoon lähtemistä ihan kaikille. Totta kai sun pitää tietää omat rajat, että miten pitkälle voit lähteä ja kuinka pitkäksi aikaa, mutta suosittelisin ihan jokaiselle.